No niin, mä tulin tänne. Eli tulin tänne pitkästä aikaa. Mä en oo käynyt täällä moneen hetkeen täältä päin kulkenut nyt. Ja tulinpas nyt katteleen tänne päin viimeistä kertaa tänä vuonna. 2015 viimeisen kerran tänne. Ja mitäs muuta? Ei muuta kuin täällä on vähän tämmönen sateinen. Pikkusen tihuttaa vettä. Vähän. Ei paljon, mutta pikkusen tihuttaa. Niin takissa huomaa, että on takkiin tullut vähän vettä. Niin Pipo saattaa olla vähän, ehkä vähän märkä, mutta ei paljon. Täällä sitä mennään. Joo, ja tossa kun mä tulin, niin kyllä näytti niin kesäiseltä mestoilta, että ei uskoisi, että tänään on 21. joulukuuta ja 3 yötä jouluun. Ei uskoisi, että 3 yötä jouluun. Niin. Ja täällä on tällaiset näkymät. Huh, mikä kesäinen meininki. Ei uskoisi. Ei voi mitään, mutta ei silmät, tätä ei voi uskoa todeksi, että ollaan nyt tässä hetkessä. Ja täällä on tällaiset lämpötilat. 6 astetta on lämpötilat täällä nyt. Tuossa näytti 6 astetta, kun mä tulin. Ei voi uskoa, että olisi tällainen meininki. Alkaisiko ne uimakelit kohta olemaan? Olisikohan vesi lämmintä, niin pitäisikö mennä uimaan? Pulahtaa järveen, kun tuntuu, että täällä on niin kesäinen meininki, että vois pulahtaa uimaan. Joo, tuli vähän vesipisaraa tuonne kameraan ja linssiin ja tämmöstä. Täällä sitä vaan mennään. Mennään eteenpäin ja katsellaan näitä maisemia. Täällä vähän tuulee, mutta ei se mitään, mutta silti tässä voidaan tulla katselemaan näitä mestoja. Ja joo. Nyt taas pitkästä aikaa tähän taas tulla kattoon tähän, että olisiko toi vesi lämmintä. Pitäisikö pulahtaa tohon uimaan? Tällaista. Tämmöstä paikkaa täällä joulukuun 21. päivä. Ja tää on tämmönen, että kun te katsotte tän videon, niin kyllä moni voi ihmetellä, että huh, vielä kerran, onks tää todellista, että nyt on joulukuun 21. päivä ja 3 yötä jouluun, oikein jouluun aattoon 3 yötä, ja täällä on tällaiset meiningit. Yleensä tähän aikaan on ollut niin pirusti pakkasta ja lunta niin, että lunta on ihan niin perkeleesti, mutta nyt täällä ei ole yhtään. Missä lumi, missä pakkaset. Ja tällaista. Joo. Fiilistellään tässä nyt hetki tällaista lumetonta seutua tässä ja tämmöstä. Ei sen ihmeempää. Täällä sitä vaan tuulisessa maisemissa mennään ja katsellaan näitä vihertäviä niin kuin nurmikoita täällä, että tällaista. Joo. Ei sen ihmeempää, että niin, ja sitten mennään tästä eteenpäin. Eli tässä. Oho! Ei oikein saa selvää tosta, missä se menee. Siinä se menee. Vitsi, missä se nyt menee? Enempää en saanut, kun se menee tonne sumuun, niin ei tällä kameralla saanut sitä. Sain vähän siitä kuvaa sitten, kun se siellä menee eteenpäin. Joo, ei paateta, ei tässä sen enempää tästä lumettomasta ilmasta, mutta muuten yksi juttu mulla oli vaan. Tässä on takiaisia, ei niistäkään, mutta tässä on tämä mesta, mistä mun pitikin puhua tästä. Katsotaan, mistä se näytetään paremmin. Mennään tästä vähän katsomaan. Päästään tähän katsomaan. Niin tämä tässä
tuolta ylhäältä tänne alas, niin, tai toinen puolikin voi laskea, niin tässä olisi niin hyvä. Tuossa on nyt tommonen puu ja toi monttu, mutta ei se mitään haittaa. Tää tuolta ylhäältä kun laskee, tässä, saisi, tässä on niin hyvä toi. Jos pulkalla tai liukurilla laskisi tuolta tänne päin, niin olisi niin hyvä laskumäki, että huhhuh. Mä oon joskus pentuna tässä lasketellut. Tässä on pentuna lasketellut ja täällä on sitten kesällä tuolla istuttu tuossa tuolla ylhäällä. Ja tää on ollut semmonen meitsin, niin kuin, missä on juotu pussikaljaa täällä. Nyt siitä ei ole pitkään aikaan tapahtunut, että mä olisin niin kuin kulkenut täällä pussikaljaa kädessä ja täällä ryypiskellyt kesäisin täällä. Nyt pitää joskus toteuttaa se, että juodaan täällä joskus kesällä, joku kesäpäivä, kun on kuuma kesä, niin juodaan täällä. Täällä juodaan pussikaljaa täällä. Istutaan vaikka tuolla ja sitten ollaan tässä ja sitten mennään tonnekin, missä oltiin tuolla. Niin juodaan siellä jossain pussikaljaa jossain kesällä sitten. Joo, ei tässä sen ihmeempää. No niin, painoin vain kanssa nauhoituksen loppuun, kun mun piti sanoa, että tässä on oltu, lasketeltu tuolta, on lasketeltu ja tollaista. Ja sitten mä puhuin sitä pussikaljassa, että sitä voisi joskus toteuttaa, juoda täällä kesäkuumalla, niin istua tuolla ja nauttia kesästä. Ja tällaista. Mitäs tässä muuta? Ei tässä sen ihmeempää. Just äsken vahingossa pistin nauhoituksen pois päältä ja ei ole se kuulemaan päältä. Meitsi tässä lähtee eteneen ja justiinsa ja tommosta, niin mitäs muuta? Ei sen kummempaa. Joo, nautitaan nyt näistä säistä, mitä säätä on ja silleen sitten mitään sen ihmeempää. Niin tulin tähän nyt viimeisen kerran katteleen 2015 näihin mestoihin viimeisen kerran. Sitten tullaan 2016 uudemman kerran tänne sitten näihin ympyröihin sitten. Joo. Ei tässä sen kummempaa, että oikein hyvää maanantaita kaikille tässä ja metsi lähtee kohta eteneen tässä. Että ei muuta kuin näihin.